Moi, mä oon Ellu. Mä oon nykyinen seikkailija, inspiroija ja puhuja ja entinen kapinoija. Koska mä oon ollut aika vaikea nuori ja mulla on ollut tosi paljon energiaa ja mä oon tehnyt vähän silleen tyhmyyksiä, ollut ehkä vähän hankala, niin mä koen, että mä en ihan kauheasti saanut kannustusta siihen, että mä en esimerkiksi edes tiennyt, kun mä oon yläasteelta päässyt, että mitkä on mun vahvuudet. Mulla oli paljon vahvuuksia. Mä olin liikunnallisesti lahjakas, mä olin hyvä esiintymää, mulla oli paljon energiaa, niin mä olisin kaivannut tukea niihin mun vahvuuksien löytämisiin, enkä siihen, että mitä mä tein väärin ja niihin negatiivisiin asioihin. Mä muistan tosi selkeästi, kun mun yläasteen rehtori sanoi mulle, että Ellu, että jos sä laittasit ton kaiken energian johonkin järkevää, niin susta voisi tulla ihan mitä vaan. Ja hän oli oikeassa, mutta mulla kesti vaan vähän ennen kuin mä löysin sen. Mun haaveet ja toiveet nuorena oli silleen, että mä sanoin yläasteella, että musta tulee joko ammattirikollinen tai poliisi. Mutta musta ei tullut kumpaakaan, vaan sit mä löysinkin intohimon sieltä, että mä halunkin olla maailman paras nyrkkeilijä. No, maailman paras nyrkkeilijä musta ei tullut, mutta Euroopan paras tuli. Jos mä nyt pääsisin tapaamaan tämän pikkukapinoija Ellun, niin mä sanoisin hänelle, että sä olet tärkeä, sä olet arvokas, sä pystyt mihin vaan, vaikka nyt tuntuukin hankalalta, mutta sun menneisyys ja se, mitä sä koet nyt, ei määritä sun tulevaisuutta.